Rankka säästökuuri tuotti tulosta Kaustisen kansantaiteen keskuksessa. Vapaaehtoiset lentopelastajat viranomaisten apuna. Tšernobylin ydinvoimala onnettomuutta muistetaan Kauhajoella valokuvin. Hyvää iltaa Pohjanmaan uutisista. Lentopelastustoiminta on tänä keväänä järjestäytynyt omaksi seurakseen. Pohjanmaan alueelta Suomen lentopelastusseuraa oli perustamassa 4 ilmailukerhoa. Kävimme Kauhavalla harjoittelemassa kadonneen etsintää. Ralli Commodore -moottorilentokone nielee lentobensiiniä 40 litraa tunnissa. Kulutus on sivuasia, jos viranomaisilta tulee avunpyyntö pelastustehtävään. Päätehtävänä on tietenkin kadonneiden ihmisten etsinnät ja tällaisia viranomaisen avustustoimintaa, mutta mahdollisesti myös kadonneita ilma-aluksia voidaan joutua etsimään. Tällä kertaa harjoiteltiin ja etsittiin maastoon piilotettua laskuvarjoa. Lentokone on viranomaisten apuna ylivoimainen. Joku järvialue esimerkiksi, niin helposti nähdään semmoinen jopa 8 kilometrin sektori yhdellä ohilennolla. Voidaan tähystää jäältä henkilöitä, ajoneuvoja. Matalalta eli ihmisen silmän korkeudelta sitä ei välttämättä näe 1,5 kilometriä kauemmaksi. Lentopelastusta varten Suomeen perustettiin viime kuussa oma seura, jotta toimintaan ja sen rahoitukseen voidaan keskittyä. Mukana ovat muun muassa Ilmasotakoulun, Etelä-Pohjanmaan ja Kokkolan ilmailukerhot. Pelastustyö vaatii vankan koulutuksen. 150 tuntia pitää olla moottorilentäjällä alla ja sen jälkeen palolentokoulutus, jonka jälkeen voi erikoistua sitten vielä tähän etsintätoimintaan. Näin keväisin palovalvontalennot työllistävät ilmailuharrastajia. Normaalisti tuommoinen palovalvontalentoreitti kestää noin 2 tuntia ja keväällä se kestää helposti tuommoisen 4 tuntia. Joka nurkalla on vähän savua ja jokainen savu pitää käydä tarkastamassa.